Morjesta pöytään taas kerran täältä efektinurkasta ja tervetuloa. Meillä on tänään taas vähän erilainen efekti tiedossa. Nimittäin elokuvamme Bring Me the Blood of the Werewolf alkaa olla valmiina. Ja siitä käytännössä puuttuu enää pikkuviilauksia. Mutta yksi juttu, mitä pitää tehdä, on tietysti kansikuva. Vaikka meillä nyt ei sinänsä tästä elokuvasta tehdä mitään sellaista julkaisua, virallista julkaisua, varmaan DVD tai muuta, ainakaan omanaan, niin tarvitaan silti kansikuva sille tietysti, että me voidaan promota sitä. Ja mä oon aina tykännyt näistä Videotimein vanhoista VHSistä. Mä sain tuolta Villeltä pari tämmöistä huippu VHSia tähän lainaan. Ja mä oon aina rakastanut näitä Videotimein upeita kansia. Siis katsokaa nyt kuinka, siis niinku, tämmönen kun oli videovuokraamassa tämmönen kasetti, niin se oli pakko lainata. Aivan mahtavaa. Mahtavaa taidetta. Kuka on liettävä? Tämä taiteilija näissä kansien takana, mutta siis aivan mieletöntä taidetta. Niin mä ajattelin, että hei, nyt me tehdään tälle meidän ihmissusielokuvalle samanlainen kansi. Ja sitä kun ei voi tehdä tietokoneella, koska ei noitakaan ole tehty tietokoneella, niin nyt me tarvitaan ottaa käteen tämmöinen. Tämä on pensseli. Pensselillä me maalaamme. Mulla on tossa akryylivärejä ja sitten mulla on tämmöinen tyhjä kangas. Mihin mä ajattelin maalata ton. Ensimmäisenä otettiin studiossa kuvia tosta meidän ihmissuudesta, promokuvia. Niitä mä tuossa vähän Photoshopissa muokkailin. Tein semmosen mallikuvan, heitin sinne vähän taustalle tuomiokirkkoa tosta Tampereen keskustasta, missä me kuvattiin näitä tän elokuvan alkukohtauksia aikoinaan. Ja sitten tietysti täysi kuu sinne taustalle. Ja näin mä sain tämmöisen mallikuvan, minkä mä sitten latasin mun puhelimeen ja käytän sitä tässä nyt sitten mallina. Niin kun maalaan siis, piirrän mallista ja maalaan ton kuvan tohon kankaalle. Katsotaan mitä sitten tulee. Ja otan taas tuttuun tapaan timelapseen tuosta maalausprosessista ja sitten selostan siihen päälle, että mitä mä etenen. Katsotaan mitä tulee. Elikkä homma aloitetaan sillä, että tietysti suojataan pöydän pinta. Mulla ei ole omaa askartelupöytää, niin ei tule sanomista. Ja sitten ruvetaan veteleen tonne lyijykynällä ihan viivoja, että saadaan varmasti toi mittakaava oikein. Ettei rupea tulemaan vääristyksiä. Että sieltä täältä mä mittailen tosta kuvasta mittoja ja sitten skaalaan sen. Tietysti mä mittaan ensin kännykän ruudulta ja sitten pistän tohon, niin mitähän mä tässä 2,5-kertaiseksi, kunhan mä jouduin sen skaalaamaan tuossa laskee aina. Ja sitten lopuksi pystyy aika hyvin vapaastikin jo piirteleen, kun on tarpeeksi mitattuja paikkoja sieltä, niin ei tarvitse mittailla. Ja sitten vaan maalit auki ja pensseliä käteen. Aloitetaan yleensä tuolta taustasta, itse aloittelen maalaamaan. Sininen taivas tai tuollainen yötaivas, missä on kirkkaampaa sinistä tuossa kuun lähettyville. Ja sitten tuohon taloon tuolla takana. Talo oli tosi kiva maalata. Siinä mä tykkään tosi paljon, miten just tää kohta tuli tuolta toi nurkka. Sinne tuli hyvä toi varjostus ja olen tosi tyytyväinen, miltä se näytti. Ja no sitten tätä ihmissutta. Vähän pohjaväriä, sävyä, sitten koko ajan pikkusen enemmän ja tarkemmin erilaisia kohtia siitä, että se rupeaa näyttämään siltä, mitä mallikuva näyttää kans. Maaleissa on se kiva, että voi tosiaan vetää entisen kerroksen päälle ihan huoletta. Tuossa mulla loppu tuosta kamerasta akku, niin jäi pieni pätkä takkia ottamatta, mutta se nyt ei kauheasti eroa, että mallia mallista vaan katsotaan ja vihreä sävy ja vaan tummia ja vaaleita päällekkäin, niin niitä pystyy hyvin sitten säätämään, kun vaan tekee. No niin, tämmönen tästä nyt sitten tuli. Ja kivaa oli, aikaa meni noin, mitähän mä sanoisin, 1,5 tuntia. Ja olen itse ihan tyytyväinen tähän lopputulokseen. Se on kivan näköinen. Mä en itse ole kauheasti maalannut ikinä tommosia muotokuvia ihmisistä, mutta eläinten kuvia mä oon maalaskellut enemmän. Ja
muuta, niin ajattelin, että tämä menee ehkä sinne eläinkategoriaan, niin uskalsin sitten lähteä tämmöistä maalaamaan. Mutta tietysti eihän sitä maalaamista pidä pelätä kyllähän. Sitten tulee aina just semmoinen, kun siitä pitää tulla. Nyt jos me katsotaan sitä tuossa sitten niin näiden esikuviensa vieressä, niin olen ehkä itse vähän jäävi sanomaan, että pääsinkö mä nyt sitten sille tasolle tässä, kun nämä esikuvat, mutta kertokaa te. Ja mikä teidän mielestä on noiden videotain koteloiden hienoin kansi omasta mielestä, niitä on monta muutakin. Netistä varmaan esimerkiksi Videospacesta löytyy kaikkien noiden kannat. Okei, mutta hei, kiitoksia seurasta. Tämä oli tämmönen tällä kertaa. Muistetaan, että efekti, että mä lasketan itse myös niin kuin jonkunlaiset efektiksi, koska kyllähän se kansi kertoo elokuvasta paljon ja se on tärkeä osa sitä elokuvaa ja sitä mielikuvaa, mitä elokuvan tekijät haluaa katsojilleen antaa. Ja mun mielestä tässä päästiin niin kuin aika hyvin asian ytimeen. Selvä, jatketaan ensi kerralla sitten muissa merkeissä. Morjes!